Kerropa ihan ensiksi, mistä sä tunnet tai tunsit Matti Virtasen? No, en mä oikeastaan... Kuulin Matista ekan kerran sen jälkeen, kun se oli pakottanut Miran sänkyyn. Ja keneltä sä kuulit asiasta? Miralta ja Violalta. Ne oli ihan järkyttyneitä. Ja syystä. Mitä sitten tapahtui? Matti alkoi uhkailla Miraa. Vaan siihen makuun. Meneekö tää kesken? Vai miksi tää sun pistää? Matti olisi tappanut Mira, jos ei Viola olisi mennyt siihen väliin. Tamminen ei ollut paikalla, kun Matti Virtanen murhattiin. Tämä on pelkkää spekulaatiota. Mä pyrin tässä taustoittamaan sitä, miten Nella koki ne tapahtumat ja olosuhteet, jotka lopulta johtivat hautarauhan rikkomiseen. Puolustus voi jatkaa. Ole hyvä. Viola pelasti Miran hengen. Se metsän hautaminen oli paniikkiratkaisu. Mitä ei olisi ikinä pitänyt tehdä. Käsittely jatkuu myöhemmin sovittuna ajankohtana. Onneksi tää päivä on nyt ohi. Selvisit tosi hienosti. Joo, niin selvisit. Tää riitti vakuuttamaan, että kyse ei ollut tahallisesta teosta. Varmasti. Tytöt ei ole mitään murhaajia. Syyttäjä pyrkii varmasti löytämään heikon kohdan. Mutta hei, me ollaan vahvoilla. Joo, mutta voisiko joku nyt viedä mut sinne sairaalalle? Totta kai. Mulla on auto tuossa edessä. Joo, ilmoitetaan vaan sun ehdonalaisvalvojalle. Se pitäisi olla ok. Hei. Koita jaksaa. Joo. Ihan kun tässä ei olisi jo tarpeeksi murheita muutenkin. Eiköhän kaikki mene ihan hyvin.